Alina, sä et selviä. Sulla on 2 viikkoa, jos sä et niin muuta sun elämää, niin sä kuolet. Jos mä voin parantua, ihan kuka tahansa voi. Tervetuloa Inspire the Youth Talk Shown pariin. Tänään meillä tosiaan on vieraana täällä Alina. Mikäs sun sukunimi olikaan? Sherholm. Selvä, te kuulitte sen häältä. Tervetuloa ensinnäkin. Voi kiitos. Oikein kunnia saada sut tänne vieraksi nyt. Ja toivottavasti tosiaan ei tullut liian nopealla tällaisella aikajänteellä tää kutsu. Ihan superkiva olla täällä. Noin, mukava saada sut. Ja tosiaan ensinnäkin haluan antaa teikäläiselle sellaisen hyvän palautteen. Ja oot kyllä ollut tosi niinku inspiroiva sun somessa. Ja sun se niinku, muodonmuutoksen tarina on oikeasti aika tosi siistiä. Se oikeasti oli tosi iso tällainen elämäntapamuutos, mitä sä teit, ja niinku, hatunnosto siitä, että oot kyllä motivoinut meikäläistä kanssa tuolla somessa ja varmasti monia muitakin. Voi kiitos, voi kiitos. Joo, mutta tällainen pieni kehu tähän alkuun ja voitaisiin aloittaa sillä vaan, että esittelet itseäsi vähän näille kuuntelijoille, jotka sitten täällä on sitten taustalla, ja kerro vähän, että kuka olet, mitä teet, ja sitten joku tällainen spessuasia itsestäsi. No, mä oon Alina, mä oon 20 vuotta vanha, asun Helsingissä ja joulukuussa musta tulee personal traineri, tai mä valmistaudun. Ja mulla on välivuosi ja yritän päästä lääkikseen, että joo. Ja spessu juttu musta, että mä rakastan puuroa ja sushia yli kaiken. Se on ihan niinku paras asia ikinä. Okei, aika outo kombinaatio, toivottavasti ei mene yhdessä. Voisin kyllä syödä yhdessä. Okei, niin hyvä, tykkäät. On, joo. Joo, okei, selvä homma. Elikkä puuro ja sushin ystävä. Tää ehkä niinku ensimmäinen toi puuro ehkä tolleen aika perinteikäs suomalainen ruoka. Niin on. Mutta se sushi ehkä sitten. Ei. Joo, ei. Mutta olet ilmeisesti suomenruotsalainen. Joo, olen. Joo, se oli silleen meikäläiselle kanssa yllätys, kun kuitenkin on seurannut sun somessa, mutta Joo. lukeeko sitä sun Instagramin biossa? Ei varmaan lue. En luule. Joo, se on sitten varmaan, en ole ainoa, joka ei ehkä tiedä. Joo, mutta hei, aloitellaan ihan suoraan vaan aiheeseen, eli sulla on tosiaan nyt taustaa ollut syömishäiriöstä, anoreksiasta, ja nyt kauan sulla on kestänyt tämä niin toipuminen nyt tähän pisteeseen asti? Ehkä noin 2 vuotta, vähän enemmän. Tai niin kuin 2 vuotta sitten mä olin niin kuin supersairas. Jotain tämmöistä. Joo, 2 vuodessa tähän pisteeseen. Joo. Oikeasti niin kuin pahaluokan anoreksiasta nyt oikeasti terveelliseen kehon koostumukseen. Huikeeta, eli ei ole ollut mikään sprintti, vaan ollut kuitenkin maratonia. Joo, mutta mä sanoisin kyllä, että vuodessa mä paranin kyllä niin kuin todella paljon, tai mun paino oli ihan niin kuin normaalipainoinen. No niin, huikeeta. Ja varmastikin ei ole pelkästään ollut tällainen fyysinen transformaatio, vaan mentaalinen ehkä enemmänkin. Joo, kyllä. Joo, mutta hei, kerro vähän, mitenkä kaikki alkoi, että minkä ikäinen olit esimerkiksi sitten, kun alkoi niin kuin ensimmäiset tällaiset niin kuin syömishäiriökäyttäytymiset? No sanoisin, että lapsena mulla oli todella hyvä suhde ruokaa, niin söin todella paljon ruokaa ja se ei ollut mitään niin kuin ongelmaa tai jotain tämmöistä. Mä rakastin kalapuikkoja ja söin niin kuin paljon ruokaa, mutta sitten yläasteella sanoisin, että mun ruokasuhde niin kuin muuttui ja se tuli vähän niin kuin mun ystäviltä, koska ne oli vähän tämmöisiä, että ei voi syödä rasvaa, jotain tämmöistä. Ja yläasteella musta tuntuu, että kaikki tytöt ovat vähän niinku, ne pelkää ruokaa ja siitä puhutaan todella paljon, että tarvitsee laihduttaa ja tämmöistä. Ja silloin mä niinku aloin miettimään sitä, että mitä mä syön ja tämmöistä, että pitäisikö mun treenata ja jotain tämmöistä. Ja mun paino alkoi tippumaan todella paljon yläasteella. Ja mä olin tämmönen aika iso suorittaja, että mulla oli keskiarvo 9,8 yläasteella, että olin ihan niinku perfektionisti. Ja sitten mä vaan niinku olin tämmönen tyyppi, joka helposti altistuu syömishäiriöön. Ja yläasteella mulla oli syömishäiriö kyllä, mutta ei mitenkään niinku paha, että mä söin kyllä vähän liian vähän ja laihduin niinku vähän. Mutta ei mitenkään niinku super paljon tai tämmöistä. Ei mitään radikaalista. Ei kyllä. Ja
mä muistan, että koulussa meidän terveydenhoitaja, niin hän vähän huolestui, kun mun paino tippui silti aika nopeasti. Ja silloin se ehkä alkoi. Ja sä olit tosiaan yläasteella? Kuinka vanha? 14-15? Joo, jotain semmoista. Joo. Ja mistä painosta sä lähdit enää sitten liikkeelle pudottamaan sitä painoa? Mistä se lähti alaspäin? Ihan normaalista painosta. Mä en ihan muista, mikä mun paino oli, mutta ei mitään ylipainoa tai tämmöistä. Ja sitten mä olin niinku vähän alipainoinen ja sitten se meni vaan niinku alaspäin koko ajan, mutta aika hitaasti siihen niinku alussa. Joo. Mitenkä se sitten eskaloitui, että jos ei alussa ollut niinku sellaista oikein vakavaa syömishäiriökäyttäytymistä, niin mitenkä se sitten paheni, niin mikä johti siihen? Mulle ainakin se oli vähän kuin riippuvuus, että se oli niin niinku ihanaa se laihduttaminen ja se tuntui niin hyvältä, koska koko ajan kun sä teit jotain, esimerkiksi kun mä söin niinku vähemmän ja vähemmän, se fiilis oli vaan niinku parempi ja parempi. Sä sait niinku kiksejä siitä, että wow, että nyt elämä menee superhyvin ja wow, mä oon niin täydellinen ja mä osaan ja mä pystyn laihduttamaan näin paljon. Ja se niinku syöttää sitä syömishäiriöä, koska sä saat niin hyvän tunteen siitä. Okei. Toi on aika Sä sanoit sen jotenkin tosi hienosti, mä en ole ennen kuullut sitä. Joo, noin niinku rehellisesti. Ei, sitä ei puhuta. Sitä puhutaan niin paljon, että se on joku mielenterveyden sairaus ja että tytöt altistuu, koska ne haluaa näyttää jonkinlaiselta tai jotain tämmöistä ja että se oli joku beauty standardi tai jotain tämmöistä. Mutta ainakaan omalla kohdalla se oli niinku enemmän kuin addiktio. Että mä tykkäsin niin paljon siitä niinku fiiliksestä, kun esimerkiksi astuin vaakaan ja se paino oli pudonnut. Lähtikö se, oliko sulla jotain tiettyjä vaikutteita sitten, että mistä sä sait mieleen sen, että nyt pitäisi olla justiinsa siinä vaassa pienempi numero tai että nyt mä vähän annoksia. Oliko tällaista altistumista jostakin suunnasta? Ei, en kyllä sanoisi, että kuulin jotain somesta jotain pikkusta, jotain influenssereita, jotka vähän puhui siitä, että on hyvä treenata tai jotain tämmöistä, mutta ei ollut mitään spessumpaa, joka sai sen Eli et seurannut somessa mitään sellaista anoreksia sairastavaa ihmistä? Joo. Okei. Eli ihan silleen melkeinpä orgaanisesti? Joo, kyllä. Joo. Se on mielenkiintoista. Mä en tiedä minkälaista tieteellistä tutkimusta tuossa on taustalla. Oletko sä paneutunut ollenkaan, että onko tuollaisesta mitään tieteellistä tutkimusta? Tai on kyllä aika monta ja se on inherited. Niin, eikä perinnöllistä. Joo. Että niin. Se on, onko teidän suvussa mitään taustaa? Ei ainakaan tietoa, mutta mä tiedän, että anoreksia sairautena on Joo. Se on DNA:ssa sitten jossain siellä syvällä. Joo. Hei, mikä oli sitten se hetki, joka herätti sut tiedostamaan anoreksian vakavuuden ja sen tarpeen muutoksen? Mulla oli anoreksia monta vuotta sillä vähän, että mä söin liian vähän, mutta ei mitään radikaalista. Mutta sitten tuli korona ja tämä korona teki mun anoreksiasta super huonon. Ja mä tiedän, että kaikki voivat huonosti, kun oli korona. Kaikkien mielenterveys meni huonompaan suuntaan. Ja mä muistan, että mulla olisi todella hankalaa, kun salit meni kiinni, koska silloin mä en ihan uskaltanut syödä. Koska ennen sitä mä kävin vähän salilla juoksemassa ja sitten mä jotenkin uskalsin syödä. Mutta kun salit meni kiinni, niin mä en enää uskaltanut syödä melkein ollenkaan. Niin kuin se poisti sen liikunnan siitä. Niin, kyllä. Ja sitten mä vain istun kotona ja selasin somea ja olin vähän omassa kuplassa ja silloin mä vaan en syönyt mitään. Ja söin vähemmän ja vähemmän. Ja korona-aikaan niin mun paino tippui ihan super paljon. Eli korona oli ehkä suurin vaikuttava tekijä sitten tuossa sun oikeasti radikaalisessa painonpudotuksessa. Joo, kyllä. Mitenkä sä sitten suhtaudut siihen, kun sun paino sitten muuttui, koska säkin varmaan näit sun peilistä sen muutoksen kuitenkin? Joo, näin, että se paino meni alas ja se tuntui hyvältä. Mä rakastin sitä. Mä olin ihan, että wow, tää on aivan ihanaa, koska mä sain kiksin, kun mä näin, että okei, mä oon ihan superlaiha. Se tuntui jotenkin
niin hyvältä ja se on niin niinku fucked up, että se niinku tuntui niin hyvältä, mutta niinku joo. Mä en itse halunnut sitä sanoa ääneen, mutta se on niinku hienoa, että niinku säkin tiedostat sen. Ja varmasti on ollut osa sitä sun niinku parantumisprosessia kanssa, että sä oot päässyt nyt oikeasti niinku normaaliin ja hyvään kehonpainoiseen, että niinku ymmärtää sen, että niinku tollainen niinku ajattelumaailma on oikeasti se on kumpaa jostain väärästä paikasta. Ja se on oikeasti tosi mielenkiintoista, että mistä se sitten lähtee. Että oikeasti ihminen ajattelee niinku tolla tavalla, että vaikka täysin niinku loogistahan se olisi, että se ei ole niin. Joo, se logiikka vähän niin kuin katoaa. Tai sä niin kuin, kyllä sä ymmärrät, että okei, sun pitäisi varmaan syödä vähän enemmän, mutta et sä niin kuin halua niin kuin sisäistää sitä. Se tuntuu niin hyvältä, että kun laihduttaa ja se jotenkin, sä elät niin sun omassa kuplassa, niin sä et oikeasti niin kuin halua kuunnella ja etkä niin kuin kuuntele sitä niin kuin logiikkaa. Oot sä helposti sellainen persona, joka tietyllä tavalla addiktoituu? Kyllä. Niin. Varmasti tulee kanssa sieltä opintojen puolesta, että jos sä oot saanut melkeinpä kymppiä sun niinku, arvosanoista kaikista, niin sitten se vähän hittaa siihen, että sä oot oikeasti, kun sä johonkin paneudut, niin sä teet sen täysillä. Joo, all or nothing. Joo, aika lailla. Joo, se oli sitten ruokassa sitten kanssa sama, että kyllä. All but nothing. Kyllä. Nothing but nothing, miten se nyt menee, mutta joo, on aika huima juttu. Millaisia haasteita sä sitten kohtasit matkalla anoreksiasta toipumiseen ja miten sä selvisit niistä? Haasteita. Oli todella hankalaa, koska mä en halunnut parantua, niin kuin en yhtäänkään. Ja mun vanhemmat olivat niin kuin superhuolissaan ja kaikki mun läheiset oli huolissaan. Ja mä olin että en mä halua parantua. Mä en nähnyt mitään ongelmaa ja en mä niin kuin halunnut yhtään parantua. Ja se oli todella hankalaa, koska mä valehtelin ihan sikana mun vanhemmille. Koska mä sanoin, että joo mä syön enemmän ja joo mä en juokse ja joo en tee niinku tätä ja tätä. Ja mun ihmissuhteet, niin ne kärsi ihan sikana, koska mun koko niinku persoona vähän niinku muuttui. Mä olin todella niinku aggressiivinen ja jotenkin niinku mä olin niin mun omassa kuplassa ja mä halusin suojella sitä anoreksiaa niin paljon, että niin ainakin mun ihmissuhteet kärsi ihan sikana. Ja sä olet jotenkin vetäytynyt omaa kuplaa vaan. Joo. Sitten se sun anoreksia muuttui aina niinku osaksi sua. Joo, ja se oli niinku tärkein asia elämässäni. Ja oli ihan, että en piittaa, niinku, jos mun vanhemmat on niinku melkein vihaa mua tai jotain tämmöistä. Se ei ole niinku tärkeää mulle. Mä vaan haluan niinku elää mun anoreksia-kuplassa ja vaan niinku laihduttaa. Tuo on hullu ajatella, koska sä äsken sanoit, että sä muutut jotenkin jopa aggressiiviseksi. Joo. Ei ikinä usko susta. Ei. Mä olin ihan toinen niinku ihminen. Tää varmasti menee siihen, että kun ollaan kalorivajassa ensinnäkin ja sitten kun sä oot niinku periaatteessa, sulla ei ole niinku ollenkaan kaloreita. Paljon sulla oli itse asiassa niinku vähimmillään kaloreita? Mitä sä arvioisit? Mä vähän pelkään, että tää on triggeröivää. Triggeröining, warning. Pahoittelen, mä olis pitänyt jotenkin tutustua aikaisemmin aiheeseen silleen syömmin, että mutta joo, tosiaan triggeröintivaroitus ja pahoittelut, jos mä... Ei mua triggeröi. Niin, sua ei triggeröi. Mutta mä mietin, jos joku katsoo. Kuunteleita. Joo, no niin, pahoittelut. Täällä on varmasti sunkin. Suurimmillaan niin paljon kuin vauva kuluttaa. Ja mä juoksin 10 kilsaa joka päivä. Ja vauvathan ei tälleen luonnossa normaalisti juokse 10 kilometriä päivässä. Mä olin ihan niinku, mä söin niin vähän ja mä laskin kaiken. Ei ollut mitään niinku, mä laskin ihan kaiken ja söin niinku oikeesti ihan super vähän. Ja mä huomasin kyllä, että mun kroppa ei ihan jaksa, koska mun aivot eivät yhtään niinku toimineet. Mä olin ihan, että oli hankalaa niinku puhua. Se kesti, piti käyttää niin paljon energiaa siihen niinku puhumiseen. Ja kaikki oli vaan niin niinku raskasta. Esimerkiksi kävellä johonkin, niin mä oon ihan kuollut. Ja koulussakin mä en yhtään jaksanut niinku puhua kenellekään. Mä menin niinku vessaan ja niinku makasin lattialla, koska pyörytti niin paljon, kun mä olin koulussa. Ja joo. Joo, toi on aika raffia oikeesti. Joo, kyllä. Toi on niinku oikeesti... Mä en ihan sanottavaksi, että toi on niinku ihan päätyyn, jos menis annas kisadietin kanssa. Joo. Mä en tiedä, sä varmasti seurat niinku fitnessä ja näin edespäin. Niin toihan niinku
mäkin just tuossa keväällä kisasin ja mä tiedän niinku, miten olla niinku oikeasti kalorivajassa pitkän ajan, mutta sitten joo, toi on niinku, mä niinku tunnistan kaikki noi niinku, symptomit, mitä nyt mikä on symptomi suomeksi? Oireet, kiitos. Mä en puhu suomea enää tästä illasta. Oireet on niinku ihan täysin niinku, kisadiettiin niinku, sitovia, mutta tää on nyt vaan niinku, periaatteessa sama asia, mutta sitten niin pidemmän ajan, koska pidemmällä ajalla ja sitten monia kuukausia mä tein. Niin, ihan eri NS-tavoite sitten siinä kuitenkin taustalla. Joo, niin. Kyllä. Mutta joo, toi on se, että periaatteessa ei ole oma itsensä ollenkaan sen aikaa. Ei, sä oot vähän niinku zombi. Sä et niinku oikeesti jaksa. Sellainen vihainen ja ärtynyt zombi. Kyllä. Niin. Toi on kyllä varmastikin teki vähän hallaa sitten niin ihan niille suhteille sillä ajalla, mutta ootko nyt saanut niin korjattua niitä? Joo, kyllä ainakin äitini kanssa, koska meidän suhde oli ihan todella huono. Ja se johtuu siitä, että äiti yrittää totta kai syöttää lapsensa ja se haluaa niinku auttaa ja niinku haluaa niinku olla siellä. Ja kaikki mitä hän teki, niin hän yritti auttaa, mutta kun sulla on syömishäiriö, niin sä näet kaikki viat ja niinku, se tuntuu siltä, että ne sun läheiset yrittää tehdä sulle jotain pahaa ja ne yrittää niinku ottaa pois sun anoreksian ja sä et halua ja niinku, sä pelkäät sitä apua niin paljon, koska susta tuntuu, että ne yrittää vaan niinku tehdä jotain pahaa sulle tai ne läheiset. Ne ei sun puolella. Niin, kyllä, totta. Niin. Joo, tuo on niinku, mulla on muutamia ystäviä, jotka on kanssa niinku toipuvia addikteja ja on ollut kanssa niinku useamman vuoden ja jopa vuosikymmenen yksi tuttu ollut niinku, täysin selvillä kaikista niinku huumausaineista ja näistä, niin tulee niinku kanssa vähän sillä, että toikin on tietyn kaltainen niinku addiktio niinku ei siinä kohtaa niinku oikeasti ole siinä sellaisessa vastaanottavaisessa tilassa ottaa mitään kritiikkiä tai mitään apua vastaan. Ja mä luulen, että sun pitää oikeasti itse haluta niinku parantua, muuten se ei käy yhtään. Jep. Me oltiin tehty sellainen julkaisu sun kanssa ja sä olit ilmoittanut mulle, että olette käynyt lääkärissä ja sitten lääkäri oli sanonut, että 2 viikkoa aikaa sulla ennen kuin tila muuttuu vaaralliseksi. Sulla. Niin viittasiko tää lääkäri sitten siihen, että sä olisit niinku hengenvaarassa sitten? Joo, kyllä. Tää oli suurimmilleen, kun mä täytin 18. Ja olin todella iloinen, kun mä täytin 18, koska silloin mun vanhemmat eivät enää voi laittaa mua pakkohoitoon. Koska mä pelkäsin siitä ihan super paljon, että mä joutuisin niinku saamaan apua niinku olla siellä esimerkiksi sairaalassa ja niinku tulla pakkosyötetyksi. Ja mä pelkäsin sitä ihan super paljon. Mä olin super iloinen, kun mä täytin 18, koska on todella hankalaa saada niinku aikuisen mihinkään hoitoon ilman, että ne haluu. Ja silloin mä olin varmaan niin laiha kuin mä oon koskaan ollut, että mä olin niinku super laiha. Ja mä menin lääkäriin, koska mun vanhemmat niinku yritti silti niinku pakottaa mut. Ja mä menin. Ja mä muistan, että mä istun niinku tädin kanssa ja puhuin siellä vähän. Niinku, ja hän oli ihan, että Alina, sä et selviä. Sulla on 2 viikkoa, jos sä et niinku muuta sun elämää, niin sä kuolet. Koska mun sydän ei enää niinku jaksanut. Niinku, koska sydänongelmat on ihan super niinku tavallisia. Yhteydessä. Joo, kyllä. Koska sun kroppa, kun se ei saa tarpeeksi ruokaa, niin se alkaa niinku syömään sua. Ja se sun sydän, niin se niinku syö ensin sitä. Tai niinku, okei, en tiennyt, että se on jotenkin pienenä ihan fyysisesti koossa. Joo. Varmasti. Ja kaikki sun lihakset, koska niinku kroppa tarvii energiaa, niin se ottaa sen niinku lihaksista ja sydän on lihas. Joo. Niin siksi, että mun sydän ei voinut yhtään hyvin ja se oli aika niinku huonossa kunnossa ja kaikki oli vaan niinku huonossa kunnossa. Ja onko sulla nyt terveydentila sitten parantunut sillä ihan, että voit ihan hyvin ja näin edespäin? Joo, kyllä. Joo, hyvä. Entäs sun sydämen hyvinvointia tai niin palautumista ollaan kanssa varmaan monitoroitu? Joo, ollaan. Joo, mitenkäs sen suhteen? Se on kyllä ihan hyvin nyt, että se on niinku... Sanoisin kyllä, että kroppani voi ihan kyllä hyvin nyt, että se on kyllä toipunut ihan hyvin. Onko sulla todettu, tai tiedätkö, että onko sulla mitään niinku pitkäaikaisia niinku vaikutuksia tuosta ollut? Anoreksiasta. Niin koitunut, muuta kuin niinku, psyykkistä? Ei kyllä, tai mun hormonitasot on ollut ihan niinku
Varmasti. Joo, koska kun sulla on niin vähän rasvaa sun kropassa, että sä saa sun menkkoja ja sun hormonit ei yhtään toimi. Ja ei mun hormonit vieläkään ihan toimi, että se on kestää ihan superkauan. Joo. Mutta muuten ei ole mitään, mitä ainakin olisin tietoinen, että olisi mitään. Joo, toi on hyvä. On onnellinen kuullessani ton, että toi on aika raffia settiä ylipäätään, mutta pääasia, että kaikki hyvin nyt tässä kohtaa. Joo, mutta muistan kun, että aloitin syömään enemmän ja kaikkea tämmöistä, niin mun hiukset lähti ihan aika super paljon, ne tippui ihan super paljon, koska kun sä alat syömään taas, niin se on aika iso shokki sun kropalle. Ja mun hiukset lähti ja muistan, että mun iho oli ihan super huonossa kunnossa ja kaikkia tämmöisiä asioita. Ja ne tuli vasta, kun mä aloin syömään enemmän. Ja se oli aika ärsyttävää, koska mä halusin parantua ja mä huomasin, että mun kroppa ei oikeasti voi hyvin. Ja se ei toimi yksinkertaisesti. Ei. Saako vähän aikaa heräilemään sitten siinä kohtaa, kun sä oot käynnistymään. Joo. Oliko se sulla toi hiuksien menettäminen siinä kohtaa sitten varmaan kanssa vähän henkisesti haastavaa? Oli kyllä. Tai mulla ei ollut melkein yhtään mitään kavereita, koska mä olin kaikki kaverit, ne ei tai miten mä sanoisin, mä vähän jätin ne, koska mä olin ihan mun anoreksiakuplassa. Ja sitten kun mä yritin parantua, niin mä olin kyllä todella paljon yksin, koska mä en jaksanut olla kenenkaan, koska se tuntui vieläkin todella hankalalta. Ja mä olin todella paljon yksin ja jotenkin olin kyllä aika surullinen siitä, että mun ulkonäkö muuttui todella paljon. Ja mä en halunnut olla ihmisten kanssa tai nähdä uusia ihmisiä ja olin todella epävarma siitä, että mun hiukset lähti ja mun iho oli huonossa kunnossa ja kaiken. Ja, Joo. Varmastikin ja eihän toi ole helppoa käsitellä etenkään noin nuorelle, että sait mitä silloin 18 vai sitä luokkaa. Niin, ne on kasvavalle nuorelle teinille niin. Aika. Sä et ole ikinä koskaan kokenut tollasia ja ne on sille oikeasti tosi rajuja muutoksia sun vartalossa ja mielessä ja elämässä ylipäätään. Niin, toi sosiaalinen aspekti kanssa on tosi haastava, että tuntuu aika varmaan yksinäiseltä siinä kohtaa. Ja pystytkö sitten, alkoiko sulla vähän sillään heräämään takaisin se luottamus ja sen kaltainen yhteys sun vanhempiin? Joo, kyllä. Se kesti kyllä aika kauan, mutta kyllä se helpottui ja mutta se sosiaalinen osa oli todella hankala, koska siihen oikeasti tarvitsee paljon energiaa, että kesti monta kuukausia ennen kuin mä halusin olla sosiaalinen, koska se oli rankkaa. Joo. Mä tiedän siis omasta kokemuksesta kanssa, ei ole lähelläkään noin raju, mä tiedän. Mutta kisadietillä niin ei siis siinä kyllä sosiaalinen elämä kanssa heikkenee aika paljon, että siinäkin samat eleet tai oireet on, mutta sitten ei ihan noin vielä päätyy vedettynä. Mutta en voi kuitenkaan kuvitella edes miltä se tuntuu, koska tosiaan itellä se oli vähän leikkis jossain hiekkalaatikolla versus sä olit sitten syvässä päässä altaassa. Joo, niin, mutta mennään eteenpäin. Varmasti nyt tosiaan, mä tiedän, tiedätkö tässä kanssa kohtaa että triggeröintivaroitusta, mutta toivottavasti olette jo ihan tietoisia, että ehkä tässä nyt tulee tällaisia triggeri-hetkiä. Mutta tämä nyt koko prosessi, tämä anoreksian läpikäyminen ja nyt tämä toipumisprosessi on varmasti muuttanut sun suhteen ruokaa ja ravitsemukseen, niin millaisia muutoksia olet huomannut sun syömistottumuksissa? Varmasti olet kuitenkin tietoinen siitä, mitä teet ja näin edespäin, koska sitten uskoisin, että olet vieläkin jonkin kaltaisessa toipumisprosessissa, että olet teet tietoisesti päätöksiä. Joo, että kun mä ensin aloin syömään enemmän, niin mulla oli PT ja hän teki ravintovalion mulle ja mä seurasin sitä ruokavaliota. Ja mulla oli todella hankala se, että syödään ruokavalion ohi ja se tuntui todella pelottavalta. Ja sanoisin, että kesti pari jotain kuukausia ja sitten mä olin ihan, että okei, mä voin syödä myös muita asioita, koska oli todella hankalaa ensin syödä jotain uusia asioita. Mulla oli nämä perusasiat ja ne tuntui turvalliselta, mutta esimerkiksi
en syönyt mitään kouluruokaa, koska se pelotti, kun mä en yhtään tiennyt, että mitä siinä niinku on. Ja se jotenkin pelotti ihan super paljon. Varmaan se pelottaisi kaikkia muitakin, jos ne oikeasti tietäisi, mitä siellä kouluruokassa on. Kaloreiden suhteen. Niin kaloreiden suhteen. Joo, että kun sä et yhtään tiedä, että onko siellä niinku paljon rasvaa tai onko siellä niinku kuinka paljon proteiinia ja jotain tämmöistä. Mutta sanoisin, että pikkuhiljaa niin kun mä opettelin ja niin kun syömään niin kun muita asioita, esimerkiksi karkkia tai jotain tämmöistä. Se oli todella hankalaa ensin, että niin kun syömään jotain niin kun herkkuja, koska en mä nähnyt siinä mitään niin kun pointtia syödä niitä. Mutta sitten kesti vähän aikaa ja sitten se kyllä niin kun sujui, että se on pelottavaa, kun sä ensin teet sen, esimerkiksi syöt jotain niin kun riisiä. Se oli ihan super pelottavaa mulla. Mutta kun sä oot tehnyt sitä niin kuin 100 kertaa, niin sitten se on niin kuin paljon helpompaa. Joo. Ja sulla kuitenkin oli ns. Sellainen menneisyys, lapsuus tässä niin kuin ennen anoreksia sairastumista. Silloinhan sä varmaan söit ihan niin kuin normaalisti, että ei ollut mitään sellaisia niin kuin tiettyjä ruokia, mitä sai syödä. Ei. Ja oli todella hankalaa, kun sä niin kuin oot parannemassa, että niin kuin hahmottaa, että miten paljon normaali ihminen syö ja mitä normaali ihminen syö. Ja koska säkin oot normaali ihminen. Niin. Oli todella hankalaa, koska kun mulla oli anoreksi, niin mä söin niinku pelkkää jotain low calorie kaikenlaista ja niinku salaattia, vain niinku sitä. Okei, salaatti oli sun niinku the way to go. Joo, jotain muita niinku low calorie noodles, semmosia 2 kaloreita niinku nuudelissa tommosia ja jotain tämmöstä. Ei sisällä mitään ravintoaineita tai mitään. Ei. Ja oli todella hankalaa niin kuin tietää, että okei, mitä niin kuin normaali ihminen syö, että mitä hän syö aamupalaksi, koska mä en syönyt mitään. Niin oli todella hankalaa niin kuin hahmottaa sen ja se kesti kyllä aika kauan. Se on tosi kiva. Mä oon sun somessa kanssa ja storyin kaikkia sun niin kuin hienoja ruoka-annoksia ja näin edespäin. On kaikkia avokaadoja, pähkinää ja näitä muita siinä lautasella. Niin tosi ravintorikasta ruokaa. Joo, nyt mä syön kyllä ihan superhyvin. Joo. Käyt sä muuten töissä tällä hetkellä? En. Etkä? No niin, sä opiskelet ihan täyspäiväisesti tällä hetkellä. Joo, pääsykokeisiin varten. Näin sä olikin. Tuleva lääkäri meillä tässä pöydän toisessa päädyssä. Ei täällä, tuolla. Mun keskiarvo ei ollut 10, sitä voi sanoa. Sitä voi pari noppaa heittää alaspäin. Kuinka sä kehitit myönteistä kehonkuvaa ja itsetuntoa tällä tosiaan matkallas? Ja mitä vinkkejä sä antaisit nuorille, jotka kamppailevat samojen asioiden kanssa? No ensin se on kyllä todella hankalaa, mutta sun pitää vaan niinku ymmärtää, että sun kroppa tulee aina muuttumaan. Kun sä oot pikku lapsi, niin sun kroppa muuttuu ihan sikapaljon. Ja sitten kun susta tulee vanhempi ja niin sä vanhenet, niin sun kroppa tulee aina muuttumaan. Ja se on ihan okei, että se muuttuu. Ja kun sun paino nousee, niin kyllä sun kroppa muuttuu ja sä näytät erilaiselta. Mun sun pitää vaan niinku ymmärtää, että se on ihan niinku okei ja se tekee hyvää sun kropalle. Ja mulla oli kyllä aika hyvä niinku itse luottamus ja tämmönen niinku, kun mun paino alkoi nousemaan, koska mä olin ihan, että okei, nyt mä haluan, että mun paino nousee. Ja se oli aika niinku kivaa nähdä, että okei, wow, nyt mun hauis on vähän isompi tai jotain tämmöistä. Että kun löysin asioita, mistä tykkäsin, ja niinku se on kyllä iso asia, että yritä löytää asioita itsestäsi, josta sä pidät. Ja mene peiliin ja katso, että okei, no mä tykkään niinku esimerkiksi mun pakaroista tai jotain tämmöistä. Ja oikeasti niinku keskity niihin asioihin. Ja älä koskaan mieti tai sano mitään huonoa sun kropasta, koska niinku, sun kroppa tekee sulle niin paljon, että se on ihan niinku... Se on uskomatonta. Niin on, sanoa jotain huonoa, että sun pitää niinku olla kiltti itsellesi ja niinku ottaa huolta itsestäsi. Joo, menee yksi sanonta silleen jotenkin, en nyt pysty lausumaan sitä täysin samaa, mutta että pitäisi puhutella itselle samalla tavalla, miten puhuttelisi vaikka 12-vuotiaalle. Joo, kyllä. Että pystyy vaikka katsoa peiliin ja sitten puhua välillä ihan jotakin positiivisiakin asioita, eikä aina tarvitse olla negatiivista tai pelkkää kritiikkiä. Niin. Ja yksi vinkki on, että ota joku niin lapsuuskuva susta ja laita se sun peiliin. Ja aina kun sä katot peiliin, niin katso sitä niin pientä sinua ja ole siihen niin, että jos sä et voi sanoa sitä hänelle, niin älä sano sitä itsellesi. Toi on hieno. Tällainen konkreettinen toimenpide. Eli kohta kaikilla kuuntelijoilla on sitten lapsuuden kuvat siellä peilissä. Mutta mitä konkreettisia askeleita voimme ottaa yhteisönä, koulutuksessa ja
perheissä ehkäistäksemme syömishäiriöiden kehittymistä nuorilla? Mun mielestä pitää puhua enemmän siitä, että okei, miten ravinto toimii, kuinka paljon ihminen pitää syödä ja miten kaikki niin kuin toimii, että miten oikeasti voi pudottaa painoja, sun pitää pudottaa painoja ja miten kaikki toimii, koska on todella hankala. On niin kuin satoja eri dieettejä, joissa löytyy niin kuin netissä. Ja on todella hankala tietää, että mikä on nyt ihan niin kuin oikea juttu ja pitääkö hiilihydraatteja pelätä ja onko rasvoja, niin se on rasvat jotainkin pahoja juttuja ja pitäisi niin kuin saada enemmän tietoa sitä, että mitä on oikeasti terveellistä ja mikä ei ole. Ja jos sä huomaat, että joku sun läheinen niin kuin syö jotenkin oudosti ja jotenkin niin kuin, huomaat jotain syömishäiriöasioita hänestä, niin kuin, sun pitää puhua hänelle aika suoraan. Ja voi olla todella hankalaa, koska ehkä hän ei niin kuin, sano sitä, että hänellä on syömishäiriö, mutta sun pitää ainakin yrittää niin kuin, puhua hänen kanssaan. Ja pitää, niin kuin, syömishäiriö ei saa olla mikään tabu, pitäisi puhua siitä niin kuin, ihan avoimesti, että okei, moi, mulla on ollut anoreksia tai moi, niin kuin, mulla on ollut bulimia tai jotain tämmöistä, sitä pitäisi puhua enemmän, koska mä luulen, että monet eivät niinku puhu siitä ja silloin ne ei uskalla niinku yrittää löytää mitään apua myöskään, koska kun sitä ei niinku ihan puhuta. Eli ihan yleistä keskustelua. Joo, kyllä. Enemmän sellaista avointa, että ei yritä piilotella, että tällaista tapahtuu, vaan ihan niinku ollaan rehellisiä siitä ja tuodaan se niinku pöydälle, nostetaan kissa pöydälle vai mitä se sanotaan. Joo. Huikeeta. Hei, ihan susta vielä teikäläisestä, että millaisia tulevaisuuden unelmia ja tavoitteita sulla nyt on, että siellä oli nyt se yksi, että sä haluat, että susta tulee lääkäri tulevaisuudessa, mutta mitä sen ohella sitten? Mä oon kouluttanut nyt, tai musta tulee personal traineri nyt joulukuussa. Onnittelut. Kiitos. Ja niin, haluaisin tehdä jotain semmoista hommia myös, niin kuin, toivottavasti lääkiksen niin kuin, pääsyä. Olisi ihan kivaa päästä sinne. Ja ei mulla ole mitäänkään niin kuin isoja haaveita tai mitään tämmöistä, mutta joo. En kyllä tiedä, ei mitään. Lääkis ja tehdään jo vähän työtä personal trainerina olisi ihan superkivaa. No aika hyvät tavoitteet tälle ihan alkuun, että sittenhän niitä tulee tulevaisuudessa. Mutta sä oot nuori, onko sä 01 vai 02? 03. 03, niin. Että sä oot, sitten mä oon vanha jo. Mä oon 23 itse, mutta sä oot sitten 20. Joo. No niin. Oikeassa nopealla matikalla. Kohta lähestytään podcastin loppua. Vielä muutamat kysymykset Alinalle. Mikä on sun määritelmä erinomaisuudelle? Onko hankala? On. Voitko vähän sanoa sun kysymystä? Suomeksi ei ruotsiksi, mä en ymmärrä ruotsia. No, ei mutta miten sä voisit sanoa sun kysymyksen? Niin, miten sä määrittelit? Joo, mä yritän itsekin sitä avata nyt tälleen. Mitäs se meinaa? Mitä sä sanoisit, että olisi erinomainen henkilö? Mitä ominaisuuksia erinomainen henkilö omaisi? Empaattinen ja niinku ihminen, joka oikeasti niinku voi rakastaa ja olla ihan niinku tää on ihan superhankala. Pitää poistaa täältä kysymyslistasta, aina jokaiselle hankala kysyä. Niinku empaattinen ja joku niinku hauska huumorintaju. Se on tärkeää. Muotoillaan tämä kysymys vielä uudestaan, sitten katsotaan tuleeko toisenlaista, kun mä muotoilen uudestaan. Sanotaan, että sä oot paras siinä asiassa, mitä sä teet, niin mitä sä sen määrittelisit? Että sanotaan vaikka, että mitenkä sä oot päässyt siihen, että sä oot erinomainen, taikka se, että sä oot paras tässä asiassa, taikka sä oot todella hyvä. Okei, voidaan edetä pois. Tämä kysymykset. Okei. Sano sen vielä yhden kerran. Joo, eli ihan tää alkuperäinen kysymys oli, että mikä on sun määritelmä erinomaisuudelle? Tää on niin niinku... Mitä sä sanoisit? Mikä on sun? Mun määritelmä on... Se on...
hankala kysymys. Se on. Eikö ole? Mä oon vastannut tää joskus aikaisemmin, mä vaan muistan, mulla on pieni blackout meneillään, mutta Okay. se on niin kuin, pitkäjänteisyys meikäläisen määritelmä. Okei. Vähän avaan sitä, että jos sä olet pitkäjänteinen asiassa X, missä tahansa, niin sitten se, mitä luultavimmin voi johtaa erinomaisuuteen. Okei, joo, ymmärrän. Ja vähän tavallaan sillä, että sä poikkeat ikään kuin, niin kuin sitä normista massasta olemalla erinomainen jossain tietyssä asiassa vaikka. Että jos sä vaikka käyt kuntosalilla, sanotaan 10 vuotta, niin mitä luultavimmin sä oot sitten erinomainen niin kuin vaikka lihasmassan puolelta. Joo, okei, ymmärrän. No. Ja sit sitä voi niin kuin, samaa logiikkaa voi siirtää niin kuin muihin elämäosa-alueisiin. Edetään siis. Ja voit palata tuohon takaisin sitten tuossa lopussa, jos sä haluat, jos sulla tulee mieleen jotain muuta. Joo. Voit laittaa DM:ssä sitten myöhemmin. Joo, mahtavaa. Mietin yöllä vieläkin, että mikä se on? Joo. Mä voin jättää sen sinne sun aivoihin vaan lyymään. Joo, se on hyvä. Joo. Ja nyt tosiaan tällä vähän erikoisempi kysymys myös, että mitä rakkaus meinaa sulle? Nimittäin niin kun, puhutaan aika paljon silleen, self-love ja itsensä rakastamisesta, että se on tosi tärkeää ja se onkin ja pystyy niinku hyväksyä itsensä sellaisena kuin on. Toki ei se meinaa sitä, että tarvitse kehittää itseänsä, mutta sillä, että sä pystyt kuitenkin olla suut itsesi kanssa niinku sun omien niinku heikkouksien kanssa ja niinku sä tiedostat ne ja sitä kautta sitten sä pystyt niinku kehittämään niitä, mutta että et sä kuitenkaan niinku halveksu itseäsi tai mitään tällaista. Ja nyt kun sullakin tuossa taustalla on niin anoreksia ja näin edespäin, niin varmastikin tuo on sellainen asia, mihin sulla voisi olla hyvä vastaus, että mitä rakkaus meinaa sulle ylipäätään. Voi olla ihan niin kuin rakkautta itseäsi kohtaan tai sitten tälleen vähän avoimemmin termeen. No ihan niin kuin rakkaus itseäni kohtaan on se, että mä tiedän, että mun ulkonäkö ei ole mitenkään mun niin kuin isoin asia, tai niin kuin, ei kukaan oikeasti mieti, miltä sä näytät niin paljon. Se ei ole niin tärkeä asia. Ja se ei ainakaan ole niin tärkeä asia, että sun kroppa pitäisi olla niin kuin sen kustannuksella. Joo, niin totta. Just tota. Otan sitä kiinni. Mahtavaa. Ja sun pitää osata ottaa itsestäsi hyvää huolta, koska sun kroppa on niin kuin oikeasti sen niin kuin pointti on, että sä niin kuin elät ja voit tehdä kaikenlaista asioita, kaikenlaista ihanaa asiaa, esimerkiksi käydä ulkona ja syödä hyvää ruokaa. Ja sun kroppa tekee sulle niin paljon, että sun täytyy ottaa siitä hyvää huolta. Elikkä sinä pidät kropasta hyvää huolta ja kroppa pitää sinusta hyvää huolta. Tuollaisella ajattelumallilla, että kantaa pitkälle sitten kummatkin. Joo. Ja mä kutsun tätä viimeistä kysymystä 3 totuudeksi. Eli otetaan nyt tämä mikrofoni tälle ihan käteen, vaikka ei tämä ihan nyt toimiva mikki olekaan, mutta tällainen pieni spoiler alertti. Niin 3 totuudeksi. Luodaan tällainen fiktiivinen skenaario, jossa monien vuosien päästä sosiaalinen media, internetti, kirjallisuus ja kaikki maailman informaatiolähteet tuhoutuvat, pyyhkiytyvät pois maailman pinnalta, mukaan lukien kaikki mitä sä oot tosiaan ikinä jakanut, eikä kukaan pääse ikinä näihin käsiksi. Jos olisit tässä kohtaa jättää maailmalle 3-5 sun tärkeimpiä elämänoppeja, niin mitä ne olisi? Jos sun unelmakroppa on helvetti saavuttaa tai se on niinku ihan todella hankala saavuttaa, niin sitten se ei ole sun unelmakroppa. Sun unelmakroppa on se kroppa, jossa sä voit oikeasti hyvin ja se kroppa, jolla sä niinku jaksat tehdä asioita. Ja 2 vielä ainakin. 2 vielä, okei. Jos mä voin parantua, ihan kuka tahansa voi. Että se ei oikeasti ole niin hankalaa. Sun pitää vaan niinku päättää ja tehdä se. Kyllä sä voit parantua, jos sä oikeasti haluat. Ja
ulkonäkö ei ole niin iso asia ja se ei ole se tärkein asia susta. Sulla on niin paljon muita hyviä asioita. Esimerkiksi sun luonne tai kaikki nämä on paljon tärkeimpiä kuin sun ulkonäkö. Amen. Jaa. Tuleeko muita? Ei. Se on rehellistä ainakin. Sen verran myöhään tänään, että kello on 7. Niin, pistetään homma purkkiin. Tuleeko sulla vielä sitä erinomaista kommenttia siihen? Ei. Selvä. Hei, mennään tällä. Kiitos oikein paljon, että tulit vieraaksi Inspired Youth Talk Shown pariin. Ja kiitos kanssa kuuntelijoille. Muistakaa jättää tosiaan arvostelua, tykkäystä, kommenttia ja mistä sitten Alina pääsee seuraamaan somessa. Alina K-Fit Instagramissa. Alina K Instagramissa. Oliko se Alina K Fit? Alina K Fit. Joo, näin. Tosiaan teurastanut, tai siis teurastin sen heti. Mutta meikäläinkin sen verran jo täällä hyppii seinään, niin päätetään tähän. Nähdään seuraavan jakson parissa. Adios. Ciao.